Ja kyseessä kolmeräinen kamppailu, 3 kertaa 5 minuuttia. Ja näin ensimmäinen erä käynnistyy vasemmalta valkoista housuissaan. Janne Tullirin tähän vastassa Ranskan tummahousuinen Sebastian Cargueux. Ja kova, tiukka lyönti heti Tullirin alta ensin oikealla ja sitten vasen lyönti. Ja siinä jo vähän haettiin alasvientiäkin. Päädytään pystypainiin kehäköysiä vasten. Hyvät underhookit Janne Tullirin alla ja siellä Sebastian Cargueux oikealla kädellä overhookia. Hän hakee vasta kättä tuonne kainalon alle niin sanottu underhookkiin, mutta hyvin saa Tullirinta painettua rintaansa vastustaja vasten. Junnu Paini taustalla on hyvä lähteä näihin vapauttelumatseihin ja nyt kuitenkin Cargueux sai hyvin haettua vasemman underhookkinsa kohdalle, eli kätensä tuonne vastustajan kainaloon. Ja nyt Cargueux puolestaan painaa Jannea kehäköysiä vasten ja sieltä Janne sai yhden polven väliin, mutta tiukasti molemmat osaavat puolustaa nämä tilanteet. Hyvä polvi uudestaan Tullirinalta ja nyt hakee puolestaan Cargueux polvea kohdilleen, mutta ei saanut siihen riittävästi voimaa. Tasaista vääntöä pystypainissa tähän saakka. Jannehan on yksi Suomen pisimpään kuvioissa pyörinyt vapaa-ottelija, että vaikka ottelulistalla ei ole vielä mitään älytöntä määrää otteluita, mutta ensimmäisestä ottelusta on kulunut jo tovia. Jannella on tosiaan niin kuin rutiinia hommaa. Ja näin sai Tullirinta käännettyä Cargueux'n kehäkulmaa vasten. Ja sieltä nyt Cargueux puolustaa sääntöjen vastaisesti pitämällä köydestä kiinni. Ja puolestaan sieltä Tullirinta sitten veljellisesti potkaisee kerran pikkasen kiville. Sehän on sallittu, jos kaverikin tekee vilppiä. Näin pikkasen haetaan sitten Tyke Lynchiä vuorostaan. Ja tuo Tyke Lynchin yritys jäi lyhyeksi taas. Pyritään saamaan kättä kaverin kainaloon. Tullirinnan Jannehan on käynyt ottaa yhden tainyrkkilaottelunkin tuossa ottelutauollaan ja käynyt vähän kehittää sitä puolta. Ja nyt näköjään se näkee sitten ottelussa, että siellä haetaan ihan perus taiklintsejä. Ja se on ihan hyvä tekniikka myös vapaa-ottelussa. Siinähän se pää on pihdeessä ja sieltä tulee hyviä polveja. Ja siinä on vastustaja heti hätää kärsimässä. Oi, ja sieltä Janne Tullirinta lentää kehäköysien yli. Ja näin jatketaan ottelua pystystä erillään. Molemmat ottelijat jo hengittävätkin sen oloisesti. On tullut jo jonkun verran urheilta. Nyt osui Cargueux vahvasti Tullirintaa leukaan, mutta ei onneksi tajunnut jatkaa. Tuossa oli hetken Tullirinnalla ajatukset haussa ja nyt puolestaan Cargueux saa maistaa polvea suoraan leukaan. Tässä ottelussa on kyllä ehditty jo ottaa ja antaa puolin ja toisin erittäin tasaista vääntöä. Hyvä matchmakingia. Kyllä, ja ottelit on tosiaan saman kokoisia ja selkeästi molemmat haluaa otella. Ja Janne on päättänyt näköjään, että tämä lähiottelu, sekä tämmöinen painiklintsi että tainyrkkelyklintsi on nyt se, millä tämä ottelu voitetaan. Ja kyllähän siinä tosiaan oli niitä polvia tulossa päähänkin päin. Kyllä mä luulen, että tämä on Jannelta ihan hyvä strategia. Tässä saa tietenkin hyvältä lyöjältäkin uuvutettua sitten kädet. Että mä luulen, että tämä on hyvä strategia. Ja nyt Cargueux yrittää kammeta Tullirintaa kanveesille, mutta todella taitavasti Tullirinta on onnistunut puolustamaan nämä ranskalaiset alasvientiyritykset. Sieltä lyhyttä lyöntiä, dirty boxingia ranskalaiselta, mutta Tullirinta antaa takaisin samalla mitalla. Tarkkana pitää Jannen olla näissä loppuun. Vahvat lyönnit, 2 lyöntiä, hyvin osui Tullirinnalta. Jas, oi, todella vahva yläkoukku Tullirinnalta ja kova takimainen perään. Tässä ottelussa on kyllä ehditty ottaa ja antaa puolen toisin ja ensimmäistä erää jäljellä vielä reilu minuutti, joten kyllä tässä ehti ratkaisuakin tapahtua. Ja yleisö kannustaa raivokkaasti, Tullirinta on saanut jo muutaman kovan tällin ranskalaiseen perille. Ja ei niitä monta enempää tarvitse osuakaan, että ottelu saa ratkemaan lopullisesti. Joo, kyllä Jannella oli tossa tosiaan niin kuin todella hyvät paikat, mutta vastustaja pääsi tuohon lähelle sitomaan ja vähän tasaamaan pölyjä hyllyltä ja nyt sieltä tulee ristiinlyömistä. Tätä kyllä tainyrkkelijänä kiva katsoa, kun vapaattelija hakee pihtiotetta ja polvia päähän. Et se on kyllä musta ihan huippu ja sieltä tulee vahvaa ristiinlyömistä molemmin päin. Ja kyllä mä oon sitä mieltä, että Janne ottaa ne paremmat tosimmat näissä tilanteissa. Kyllä tämä ottelun ensimmäinen erä, jos pitää pisteitä antaa, kun pitää olla voittanut, niin kyllä se on Tullirinna. Vaikka oi, vastustaja taas osui todella vahvasti. Todella vahvoja osumia on myös Tullirinta on ottaa vastaansa, että onneksi on vaan pystynyt sen verran ottaa tilaa itselle, että ranskalainen päässyt jatkamaan noista, että kyllä tässä syke varmaan molemmalla selostajallakin täällä aika kova.
kämmenet hikoilee, se on ihan itsestään selvä, mutta kyllä Janne rutiini tuossa näkyy, että kun tuli osumia omaan maaliin, niin sitten vaan sidottiin tilanne ja rauhoitettiin, että tultiin vähän niin kuin asemasotaan, ei lähdetty hötkyilemään. Ja näin on ensimmäinen erä saatu päätöksen, erittäin kovia tälle ja jaettu puolia toisin. Mitä matsia. Vasemmalta Janne Tullin tähän vastassa tummampi housuinen ranskan Sebastian Carqueux. Kyllä siinä näkee poikien otteesta vähän ensimmäisen erän työt kyllä niin kuin on syönyt energiaa, että jalat on vähän hitaan ja laiskan näköiset, mutta se on onneksi molemmilla sama tilanne. Että kyllä, kun... kyllä. Ensimmäinen erä oli erittäin raskas, siinä oli vahvaa, energiaa kuluttavaa, positiopainia paljon, pystypainia ja molemmat löivät kovia lyöntejä myös perille, mikä varmasti kuluttaa myöskin. Oho. Ja vahva kyynärpää lyönti Tullirinnalta. Ja tästä erilleen sieltä hyvä alapotku ranskalaiselta ja hyvä täpi Janne Tullirinnalta. Kova takimainen lyönti Carqueuxilta, mutta sen Tullirinta sai onneksi hyvin blokattua. Se oli ihan nätti polvi, minkä ranskalainen tuossa äsken veti, mutta onneksi Jannella oli hyvä asento ja käsikin vähän siinä välissä, ettei se päässyt sitten aiheuttaa tuhoja keskivartaloon. Ja vahvoja lyöntöjä. Kova takimainen lyönti on sinne Tullirinnalta, mutta ennen ranskalainen osui vasemmalla koukullaan. Ja hyvä kyynärpää lyönti Tullirinnalta. Siinä Tullirinta lähti hakemaan polvea perään, mutta hyvin sai lantio työnnettyä ranskalainen eteen. Todella taitavasti osaavat molemmat puolustaa näitä tilanteita. Pikkasen enemmän saisi Tullirinta tehdä töitä tässä tokassa erässä. Pitää muistaa, että Tullirinta oli tässä aiemmin otteluviikolla flunssassa ja sai lämmön laskemaan vasta juuri kisoihin, että varmasti sekin saattaa hieman vaikuttaa tähän, että terä ei ehkä ole ihan paras mahdollinen. Joo, ja sitten vielä kun siihen lisätään painonvedon tuomat rasitukset, niin se on vähän niin kuin 1+1, että kyllä se varmaan näkee, mutta kyllä mä niin kuin tästä luotan, että Jannella toi perusasento on niin hyvä, ja se malttaa katsoa nämä tilanteet tossa, että se ei lähde hötkyilleen, että kyllä sieltä vielä löytyy ihan varmasti paikkoja myös ihan pystystä lopetuksiinkin. Kyllä. Ja nyt taas haetaan klintsiä. Siinä oli sen näköinen asento, että Janne oli vähän vetää polvea, mutta ei hän saanut paikalla. Hyvä vasen yläkoukku Tullirinnalta ja taas haetaan takimaista kyynärpäätä. Ja hyvä säpi valkohouselta Tullirinnalta. Ja taas puolesta ranskalaisen hyvä säpi ja sieltä ranskalaisen heijari meni hieman ohitse. Ja vahva yläkoukku Tullirinnalta. Ja hyvä vasemman käden lyönti. Sieltä kuitenkin vahvasti ranskalainen tulee lyönnellä eteenpäin. Tullirinta hieman tarkemmin katsoo paikkaa noille lyönneille ja ranskalainen on puolestaan ollut hieman aktiivisempi tässä erässä. Ei kuitenkaan ole osunut ihan yhtä paljon mielestäni kuin Tullirinta. Kyllä Tullirinta tosiaan on niin kuin vähän harvoksemmin lyönyt, mutta vastaavasti osumat on ollut Tullirinnalla ehkä pikkasen parempia. Että on vähän niin kuin tuomarillekin sitä vaikeampi arvosteltava, että toinen tekee enemmän ja toinen tekee vähän vähemmän, mutta ehkä vähän laadukkaammin. Ja minuutti 45 sekkaa jäljellä ottelun toista erää. Ottelun kova tempo selkeästi näkyy. Siinä hyvä yläkoukkuyritys jälleen Tullirinnalta. Ja siellä kääntö lyönti ranskalaiselta. Todella vahvasti Carqueux ryntää hyökkäyksellä eteenpäin. Puolitoista minuuttia jäljellä ottelun toista erää. On kyllä kuluttava ottelu molemmin puolin. Että on tehty paljon työtä ja molemmat on ottanut paljon osumaa. Sekä lyönneestä että polvista ja sitten tosiaan raskasta painia, että kyllä tää on niinku rankka iltapuhde molemmille. Kyllä. Ja tämä ottelu ei kyllä ole vielä ratkennut lähelle. Minuutti jäljellä ottelun toista erää. Hyvin on Tullirinta saanut torjuttua Carqueuxin aktiivista lyömistä. Sieltä tuli Carqueuxin yläkoukku läpi, mutta ei kuitenkaan osunut hirveän vahvan näköisesti. Kyllä niissäkin paras ruuti on jo tässä vaiheessa toista erää niin varmuudella lähtenyt. Sieltä haetaan alasvientä, yritetään ihan selkeästi kalastella vähän pistejä tuomareilta, mutta ei tollasella alasvientä Jannea kyllä mattoon saada. Ei ainakaan tällä kertaa onnistuttu. Puoli minuuttia jäljellä vielä ottoon toista erää ja nyt Tullirinta lähtee hakemaan omia hyökkäyksiään. Siinä kuitenkin Carqueux sai kevyesti osuttua kyynärpään lyönnillään. Muutama alapotkukin on Carqueux saanut
tässä tokassa edessä läpi ja nyt Tulinta lähtee hakemaan omaa puolepotkoa, mutta hyvin saa pidettyä etäisyyden Karköö hallussa ja vetääkin sieltä oman polvensa vastaan. Ja Tulinnan polvi hieman jää puolitiehen. Viimeiset 5 sekuntia ottelun toista erää. Ja näin on 2 erää käyty tasaisissa merkeissä. Valkohousuinen Janne Tulirinta oikealta saa vastaan nyt pelin kameraa vastaan olevan mustahousuisen, tummahousuisen ranskalaisen Sebastian Carqueuxn. 2 erää menty tasaisissa merkeissä. Ja tämä 3. erä tulee ratkaisemaan ottelun voiton. Vahvoja alapotkuja ranskalaiselta. Toisessa erässähän ranskalainen jaksoi tehdä hieman enemmän töitä kuin Tulirinta. Nyt pitäisi Jannen löytää vielä 1 lisävaihde, nostaa hieman tempoa, hakea oma ratkaisu tälle ottelulle. Hyvä blokki Tulirinnalta. Hyvä yläkoukku valkohousilta. Hyvin käännä RNC Sport Clubin Janne Tulirinnalta. Ja ihan hyvä säpi oli nyt vuorostaan ranskalaiselta. Ja hyvä alapotku ja hyvä säpi puolestaan Tulirinnalta. Ja hyvää säpiä heittelee Janne Tulirinta ja sieltä yläkoukkuakin perään. Ja ranskalainen yrittää koukkuja myös vartalosta, mutta ei saanut osumaan hyvin. Sai Tulirinta pienellä taka-askella vältyttyä vastustajan osumaan. Ja hyvää rentoa alapotku myös Jannelta. Kyllä tässä on jännä. Tuohon kun olisi saanut vielä jatkon toiselta puolelta, niin se voisi olla, että matsi olisi päättynyt siihen. Voi, vahvoja lyöntiä ranskalaiselta. Noissa pitää olla Tulirinnan tarkkana. Hyvä rento alapotku Jannelta. Kolmisen minuuttia vielä jäljellä. Kyllä matsi on vielä kummalla tahansa voitettavissa, että nyt pitää lähteä kaivamaan sitä voittoa. Että. Kyllä. Ja sieltä vahvoja lyöntejä ranskalaiset hyvin. Kuitenkin Tulirinta liikkuu taaksepäin ja välttää ranskalaisen kovat osumat. Ranskalainen lyö myös keskivartalo ja se on vielä, jos Jannella vähänkään on niinku happoja liikkeelle, niin ei se kiva ottaa kropallakaan vastaan. Ei todellakaan. 2,5 minuuttia mennyt ottelun viimeistä erää ja 2,5 minuuttia jäljellä. Pitkää säpiä heittää Tulirinta. Hyvin aina kuitenkin jaksaa liikkua pois alta, väistää vastuuta osumia, lyödä omia osumia vastaan. Siitä näkee Janne kokemuksia ja taidot, että hyvä takakäden lyönti Tulirinnalta. Että kehässä liikutaan monipuolisesti ja ei jäädä oikeastaan niinku huonoon tilanteeseen eikä paikkaan. Oi. Hyvä alapotku Jannelta. 2 minuuttia jäljellä, ottelun 3. ja viimeistä erää. Nyt Janne voisi ottaa tähän vielä pienen loppukirjan. Yhtäkkiä kääntää ottelun ihan toiseen suuntaan ja lähtee tosissaan hyvä yläkoukku Jannelta. Oi. Tuo polvi oli jo lähellä Tulirinnan päätä, mutta onneksi Janne sai vedettyä pään taakse. Ja sieltä hakee Carqueux alasvientiä, mutta hyvin sai Tulirinta puolustettua tuon tilanteen. Ja hyvä chatti Jannelta. Minuutti 30 sekuntia jäljellä. Ottelun 3. viimeistä erää. Sieltä ranskalainen rynnistää vahvasti lyönneillään. Ja tässä kuulee kyllä, että yleisö on täydellä teholla mukana. Että kaikki tietää, että nyt on loppu lähellä. Ja nyt pitää näyttää tuomareille sitten, että kumpi sen ottelun voittaa. Siinä oli taas nätti lyhyt yläkoukku. Vielä kun siihen saisi yhden osuman lisää perää. Ja sieltä hyviä osumia tulee myös Tulirinnalta. Ja hyvä säpi Jannelta. Minuutti jäljellä ottelua. Ja sieltä 1-2 lyönnit Jannelta. Kyllä ranskalaisellakin taitaa olla silmä vähän turvoksissa, että kyllä siihenkin vasemman silmäkulman päälle on tullut osumaan. Ja, oi. Ja sieltä hakee vielä kääntyneellä ratkaisu Ranskan Sebastian Carqueux. 45 sekkaa jäljellä tätä huipputasaista jännittävää 3-eräistä ammattilaisvapauttelukamppailua. Vasemmalla valkoisissa housuissa Janne Tulirinta oikealla häntä vastassa tummahousuinen Sebastian Carqueux Ranskasta. Ja nyt liukastui ranskalainen tuossa omassa yläpotkuyrityksessään. Ja mitä tapahtuu matossa?
Tästä ranskalainen lähtee rakentelemaan kädensidonta yritystä. Ja pinon päällimmäisenä Janne Tulirinta. 15 sekuntia aikaa, että tässä kyllä pitäisi pystyä puolustamaan 10 sekkaa enää. Että 5 sekkaa jäljellä matsia. Ehtiikö Karkö tehdä pahojaan? Tulirinta kädellä ei ehdi ja näin on ottelun kolmas ja viimeinen erä päättynyt. Tämä ottelu päättyi. Tuomari äänin tasan majority draw. Ja tämä ottelu päättyy enemmistöäänin ratkaisemattomaan.